No niin, tervetuloa taas Crackpackin pariin. Eli viime kerran me laitettiin meidän Ender-kuoru pyörimään ja se on nyt pyörinyt tässä Italian viikon verran suunnilleen. Mä oon aina välillä käynyt tyhjentämässä tätä kouplea pois. Sitä tulee aina vaan lisää ja lisää. Eli tällä hetkellä meidän rajoittava tekijä tämän Ender-kuoren pyörityksessä niin on puhtaasti tää arkun koko, joka ei riitä siihen, että se pyörisi kovin kauan yksin. Mutta me ollaan saatu ihan... Otan nyt noinkin sieltä pois. Me ollaan saatu ihan hyvä kasa kaikkea tavaraa sieltä. Näillä vähän alkuun pääsee. Otetaan nyt noinkin. Ups. No, tulihan ne sieltä noin. Eli mä ajattelin, että muutos tänään nyt mä saatan meille jonkunlainen ME-järjestelmä ihan alkeellinen. Ihan vaan, että saadaan nää. Tää pyörimään loputtomia. Mä en tiedä kuinka pitkälle. Itse asiassa voidaan mä käydä nopeasti. Onks me bensaa? Mä sen verran käydä katsoa vähän, miten pitkälle se Ender-kuoru on päässyt siellä. Mä itse asiassa mä olisin luultavasti tarvinnut lapion mukaan, mutta katsotaan nyt. Mä en tiedä, meneekö se niinku pystysuunnassa vai vaakasuunnassa, että onko se ottanut kokonaan sen pinnan jo ja sitten etenee aina syvemmälle vai miten se toimii. Eikö se jossain täällä ollut, minne mä se jätettiin, jos mä nyt ihan väärin muista. Mikä hattu toi zombilla? Noin, no tuollahan se on. Joo, eli se menee tolleen pystysuunnassa nähtävästi, eli me nähdään suoraan tästä pinnalta. Että se on mennyt nyt tässä niinku, mitä lienee, suunnilleen 3/4 ehkä. Jotain sinne päin, ei ihan varmaan. Ihan hyvää tahtia menee. Näköjään, mä en tiedä miten nämä kukat ja ruoho. Se varmaan täytyy olla joku modi, joka tän tekee. Vanilla Minecraftissa se ruoho ei voi, siis dirt-blokkiin ei tule ruohoa muuten kuin jos se on lähellä toista ruohoblokkia. Mä en tässä ole missään lähelläkään mitään ruohoa, mutta sit se, silti se on jotenkin tähän levinnyt. Ja sama se oli siinä tämän packin edellisessä versiossa. Siellä Netherissäkin alkoi kasvaa ruohoa noin mun dirtillä, vaikka eihän siellä nyt ole ruohoa missään lähemoillakaan. Jotenkin se vaan leviää tänne. En tiedä. Niin itse asiassa eikö tää kerro meille, kuinka paljon se on tehnyt? Ei, se kertoo vaikka paljon. Tai joo, näkee selvästi, että tuo energia rajoittaa tuota nopeutta ihan kunnolla. Se syö näköjään 2000 ja siinä menee aina jonkun aikaa, että se latautuu. Mutta joka tapauksessa katsotaan, minkä verran meillä on Sertus-kvartsia. Onko meillä tarpeeksi, että me voidaan pistää tuollainen yksinkertainen M-järjestelmä pystyyn. Ja se auttaisi paljon, että ei, joka kerta kun mä tuun tänne tyhjentää starkkuun, niin se on aina kopleen, niin se hidastaa, koska jos se arkku on täynnä, niin toi guarru ei tee yhtään mitään. Onks tää spawner? Onks? Mikä hemmetti tuo? On se nähtävässä spawneri, mutta vähän astetta ilkeämpiä zombeja. Ei kun niin tietysti, että zombi on vaan auringossa, se sitten tulee totta. Noin. Ei, eikö mukaan spawner? Tää hemmetistä zombi sit tuli. Aika jäänyt. Ei se näköjään oo. No, joo. Eli katsotaan, jos meillä on tarpeeksi sertuskuvartseja, niin me tehdään saman tien se ME-järjestelmä, niin saadaan tää pyörimään ihan loputtomiin siinä yksinään nyt. Niin, meillä on niitä aurinkopaneeleitakin, niin me voidaan sitä ME-järjestelmääkin pyörittää niillä ainakin toistaiseksi. Kunhan me saadaan jatkaa jonkun verran, niin voi alkaa pohtimaan tätä meidän lasipallon sommittelua tähän kraatteriin. Mä en tiedä, voi olla, että mun pitää hiukan muokata tuot kraatterin muoto. Et mä alustavasti oon vähän testaillut sitä tollaan. Mikä se building drive nyt onkaan, se on jossain täällä varmaan. Siinä on se ongelma, että jos mä teen tosta noin ison pallon, niin jos putoaa FPS jonkun viiteen, niin sitä ei oikein kameralla voi tehdä, mutta tällä. Tällä mä sommittelen, että se on jotain keskipistettä, taitaa olla tossa. Niin. Olikohan se jotain 60 blokkia toisaalta tai jotain. Se on kuitenkin vielä tehtävissä tällä, että on sen verran pieni. Se vaan, siis tosiaan, jos tätä kasvattaa, niin se alkaa hyvin nopeasti lakittaa koko peliä. Se on vähän työlämpää. Katsotaan, onko meillä se kvartsia täällä tai... miksi noin muuten? Mitä noin on? Tsarts? Käytetäänkö näitä? Ei se kerro. Voiko niitä käyttää? Niin, niitä voi vissiin käyttää niinku
samassa ainakin nämä näyttää ihan samalta reseptilta. Meteoriittikompassi vaan. Chart staffi. En tiedä, voi olla, että niitä ei. Mä haluan tehdä tuollaisen meteoriittikompassin ihan vaan, kun se on jännän näköinen. Noin, onks meillä rautaa? No, on meillä täällä rautaa, vaikka muille ei jää. Laitetaan sulamaan ja... Joo, meillä itseasiassa laamaakin tuolla on hyvin. Onks tää? Ah, se on verta taas. Tässäkin on taas näkee, niin kun, että nää ei oo missään suhteessa tuohon määrään tää näitten koko. Että tossa on 165 milliä pukettia verta, joka näyttää ihan samalta määrältä kuin 4 ingottia rautaa, mikä on vähän outoa. Noin, jos se... Itseasiassa tuolla arkussa voi olla tuota rautaa kyllä. Ups. Tämä nyt setbackin pitää kyllä päivittää johonkin parempaa tuonne turhauttavan huono liikkumaan eteenpäin, että se menee vaan ylös alas hirveästi. Noin. Eli ilmeisesti toi, varmaan tuo meteoriittikompassi sit näyttää meille niinku lähimmät meteoriitit. Eli itse asiassa sehän osoittaa täällä meidän passeja täällä lähialueella, koska tämähän on nimenomaan meteoriitin kraatteri, missä me asutaan. Katsotaan. Nämä on tosiaan nämä meteoriitit sun muut on ihan uutta, että näitä ei siinä edellisessä M. Mikä? Modura Ring. Mikäköhän se on? Tää ei kyllä kompassina vaikuta kovin hyödylliseltä. Tai ehkä se johtuu siitä, että me ollaan suoraan sen meteoritin yläpuolella. Jos me mennään vähän kauemmas, niin ehkä se sit lakkaa pyörimästä kokeilla. Joo, nyt. Nyt se osoittaa tonne päin suoraan. Ihan jännä. Täällä meidän basessa se ei näin. No, ehkä niitä voi käyttää koristeena tai jotain. Meillä on tällainen hieno. Voiko niitä laittaa? Voi. Se näyttää vähän niinku kellolta. Missä on yksi viisari, joka pyörii vastapäin. No joo, eli katsotaan, mitä me tarvitaan M-järjestelmää tässä versiossa. Me viimeksi otettiin M-järjestelmä siinä Crash Landingissa, mutta se taitaa olla vanhempi versio, joten ja muutenkin siinä on ne reseptit muokattu jo. Niin. Eli me tarvitaan kontrolleri ihan ensin, eikö me tarvita? Eikö se ole kontrolleri vai mikä se on? No, katsotaan sitten ihan vaan. Kai täältä löytyy, eli me tarvitaan, missäs tässä on. Drive me tietysti tarvitaan, sitten me tarvitaan. Se kontrolli on erinäköinen kuin ennen, sen takia mä en sitä tunnistanutkaan. Mitäs nää on? Skystone-blokkeja. Mistä niitä saa? Mistä mä saan Skystonea? Onko se sitä meteoriiteista saatavaa? Katsotaas. Onks tää Skystone? On, aha. Toihan on ihan jännää, että nykyään niihin siihen tarvitaan noin, ihan noin meteoriittien materiaalia. Mun pitäisi sitä jossain täällä olla. Mä keräsin sitä jonkun verran niistä meteoriiteista silloin ihan alussa. Jos nyt vaan löytäis taas minne se on. Joo. Ah, siinä. Noin. Eli me tarvittiin 4 noita, jotka on 4 Skystoneista kokkaamalla. Itse asiassa meillä on Electric Furnace täällä käytetään sitä. Mä tosiaan tein tän lasin tekemistä varten alun perin. Mä otetaan koke tohon tota lasia. Me tullaan sitä käyttämään ihan hemmetiksen. Mä en ole vielä päättänyt, että tehdäänkö me se ihan kirkkaasta lasista vai pitäisikö käyttää jotain värillistä. Noin. Mä mietin, että jonkun näköinen kuvio siihen pallon pinnalle noista värillisistä voisi olla ihan hieno, mutta sitä pitää suunnitella jonkun verran. Näin. Mikäs näköistä tää on? Voiko tätä käyttää rakentamiseen? Ihan kivan näköistä tollaista vähän niinku betonia. Tää meidän pikki alkaa kohta hajoamaan, meidän pitää sille tehdä jossain vaiheessa jotain. Noin. Eli nää meni nurukkiin. Ja sitten me tarvitaan 4 pureflux, fluix kristallia. Tähemmettä. Drop a fluix seed made from fluix dust and sand into a puddle of water. Tähemmettä. Tää prosessi onkin muuttunut sit ihan kunnolla. Fluix. Eiks tää ollut ennen flux? Vai onks tää aina ollut fluix ja mä oon vaan lukenut sen väärin? Toi näyttää muuten hienolta. Siis tää dusti. Tehään.
Ai se tähän kristallimuodossa vaan. Aha. Tämähän on mahtavaa, että meidän pitää jotain vesilätäköissä leikkiä tällä kertaa näiden kraftaamisien kanssa. Eli meillä on vesilätäky itse asiassa tuolla, missä... Eli me tarvitaan Zartz, Kertus, Quartz, Nether Quartz ja Redstone Dust, okei. Toivottavasti voiko näitä muuten tehdä jotenkin? Me tarvitaan joku Zartzerin oikein. Tämähän onkin ihan mielenkiintoista, että on muuttanut tätä modia ihan kunnolla. Se on aina mukavaa, ettei tarvii niin kuin, toistaa täysin samaa kaavaa uudestaan ja uudestaan. Eli me heitetään jokaista näistä yksi tänne ja sitten siitä pitäisi tulla jotain. Ehkä. Olettaen, että se Puddle of Water nyt tarkoittaa tätä. No. Siis ihan normaalia vettä eikä jotain spesiä. Eli tähän vielä toinen. Tämä prosessi vaikuttaa kyllä aika tuskalliselta automatisoida. Toivottavasti tähän on joku kone olemassa. Tai muuten, en mä tiedä. Miten tota edes voisi automatisoida. Ehkä, no en tiedä, jollain... Jos tässä on jotain hopperin tyylisiä, millä voi laittaa filtteriä, että ne ottaa vain tiettyjä esineitä, niin voisi olla, että dropperi pudottaa ne ainekset tonne ja sitten siinä alapuolella on joku hopperi, joka ottaa vastaan vaan noita fluix-krystalleja. Ei, mutta hetkinen, eikö meidän pitänyt tehdä niitä jotain siemeniä vai mitä me oltiin tekemässä? Niin me haluttiin pure fluix-krystalleja eikä fluixeja, okei. Eli katsotaan suusiksi. Eikö me tarvittu dustia? Joo, niin me pitää jauhaa nää dustiksi, eli otetaan pulverizeri, heitetään ne sinne. Itse asiassa, no, ei sillä ole väliä, jos me nyt vielä... Mä en itse asiassa ole sata varmaan, että antaako noin sivuilla olevat tohon. Mitä mä testasin, niin esimerkiksi tähän se ei ainakaan jokaiselta sivulta antanut ne aurinkopaneelit virtaan, mutta kokeillaan. Eli jos me laitetaan se, missä toi on pulveraiseri, jos me laitetaan se esimerkiksi tähän ja antaako se virtaa tällä. Ei. Täällä on itse syö, niin ei se totta kai anna. Eli nukutaan se pois nopeasti. Noin. Mä muuten huomasin tuossa yksi päivä, että tähän modpackiin on tullut päivitys jo aikaa sitten, mutta toi AT-lanseri vaan jostain syystä tarjonnut sitä jossain vaiheessa päivittää. Tää. No nyt se antaa. Tolle se ei anna. En tiedä, miten nää toimii, ne on vähän hämäriä välillä. No, laitetaan tohon perinteiselle paikalle, niin toimii. Eli mitäs meidän nyt tälle piti tehdä? Mä unohan jo kokonaan sen prosessin, eli... Flux Dust and Sand. Ja tää piti pudottaa vesilätäkköä vaan. Tää on kyllä niin hämärä touhu. Eli me tarvittaisiin jotain crystal acceleraattoreita vai? Joku growth acceleraattoreita. No joo, nää on aika työläitä tehdä. Ehkä me vaan otetaan, jos ei se nyt tautisen pitkään aikaa ole. Sitten meidän piti laittaa toiset. Tästä saa näköjään kaksi, niin ei se mikään mahdottoman. Aika jännä, että ne kaikki stäkkää yhteen. Pitää nyt vaan muistaa, että tulla katsomaan tota aina välillä. Läskennellään sen aikaa sitten sillä sen keskusjutun parissa, eli tarvitaan... eli me tarvitaan joku inscriberi. Mitäs siihen menee? Yksi fluix-krystalli, sen ei tarvi olla pure-rautaa ja... Stikkypistoneita. Onkohan mulla limapalloja? Toivottavasti. Noin. Katsotaas. Kyllä mulla varmaan limapalloja täällä jossain on. Tai en mä tiedä, voi olla, että tässä on jotain muitakin kuin yleensä. Siis noin rupperit sun muutkin kelpaa yleensä. Meillä on yksi pistoni valmiina, no se helpottaa vähän se. Ei tarvitse nähdä kuin toinen. Limapalloja näkyy vähän heikosti kyllä. Mä en yhtään tiedä, että mistä mä löytäisin lähimmän liman. Eiks mä mukaan yhtään limapalloa? Se on jo vähän pahempi juttu. No, katsotaan nopeasti. Mitäs me voidaan käyttää mahdollisesti limapallojen tilalla? Ai niin, tietysti mehän saadaan lähimmästä limasaaresta.
Missä suunnassa? Mä muistan jossain suunnassa sellaisen nähneeni, mutta mä en yhtään muista missä. Jossain täällä kai. Tää on vaan niin tuskaisen hidas lentää Totsetpakilla. Mä muistasin millä näppäimellä ton kartan saa auki, niin sieltä näkisi ihan hyvin, mutta se on taas joku ihan ihme näppäin, tai mahdollisesti tää ei ois pintattu mihinkään. Tos yksi päivä yritin, niin mä sain kaikki mahdolliset muut ikkunat auki. Galactic Craftin mappi on M muistaakseni, että se ei ainakaan oo. Missäkään hemmetis. Tos voit zoomia säätää, mut ei se kovin helposti erota tuolta. Oisko toi? Onks tuolla kaukaisuudessa näkyy tollasia? Niitä pitäis kuitenkin olla suht tiheään tässä, niin ei luulisi, että kovin kauan menee löytää yksi. Hemmetin limasaari. Jos olisi kunnon setback. Se on kyllä varmaan kohta puolin pitää ottaa projektiksi tehdä se sellainen. Mitä ne nyt onkaan ne resonantit, setbackit tai muut. Auttaa aika paljon. Ei vaan näy missään. Jossain tässä meidän Pasen lähistöllä mä kuvittelin nähneeni yhden jossain vaiheessa. Mutta eipä näy. Katsotaan taas nopeasti, onko siellä jotain helpompaa kuin limaa. Toi mikä toi? No, Ars Magican pöytä. Ball of Glue, raa ropperi. Eli jos me löytään Rupert, niin mä en muista yhtään miltä ne Manufactory Reloadedin Rupert edes näyttää. Eikä kai täällä nyt jostain jotain löytyy. No muistaakseni tällaisia niinku melko pieniä puita kanssa. Mutta mä en edes tiedä missä biomeissa niitä spawnaa, niin se on vähän vaikeeta. Tuolla niitä voisi jossain olla tollasessa metassa. Näähän taitaa olla ihan vaan oakkia kaikki. Eiks täältä nyt vois löytyy joko limasaari tai se mikä on sun creeper hattu? Mä haluun tolla. No, mulla oli jo sellan tylsä. Rupert tree. Onks meiltä meiltä loppu höyry, se onkin sit vähän tuskallisempi juttu. Ei sillä voi mitään. Tehdään se nyt niin, että mä leikataan tästä, että mä palataan asiaan hetken kuluttua, kun mä olen onkinut jostain meille jotain sopivaa tököttiä siihen. Siihen. Hetken, onks toi? Rupert tree. On. No, eipä sit leikatakaan, koska me törmättiin siihen just sillä sekunnilla, kun mä olin aikeessa leikata. No. Ei me tarvita pari. Eiks tästä... Joo. Me tarvitaan toinen raa-rapperi, mutta sitä voi vissiin kai jotenkin saada tosta puustakin. Noin. No me saatiin se toinen joka tapauksessa. Ainoa ongelma on nyt palata sitten takaisin, kun meillä ei oo enää höyryä setbackissa, niin se on vähän tuskasampaa. Tarvitaanko mitään muuta täällä? Niin toi on ihan, joo, se on ihan selvä. Itseasiassa me ollaan otettu ihan hyvin damagea, koska tää puku ei suojaa edes tuolta fall damagelta, jos ei oo höyryä. No joo, ei me nyt kai mahdottoman kaukana olla, että se on tossa ihan lähistöllä. Me kierrettiin ilmeisesti sen verran. Mikäs puu tää on? Asun noita... Ne ei oo vieläkään korjannut tuota ikivanhaa bugia, missä se alkaa tolleen niinku tökkimään välillä, kun lähdet juoksemaan. Mikä kattu tuolla on? Hautakiviks toi on vai? Joo. Pitäis kyllä ihan huvikseen kesyttää tuolla hevonen. Mä en ottanut. Onkohan me ikinä Minecraftissa kesyttänyt hevosta? En varmaan. Ei niillä niinku näissä FTP-päkeissä niillä tekee hyvin vähän ja ei niillä kyllä ole. Siis ollaan metsässä aika kaukana. Niin ei noissa
vanillassakaan mitenkään hurjan hyödyllisiä ole. Et pitkien matkojen liikkuminen lamaan kärteillä on miljoona kertaa helpompaa kuin hevosella. Onhan tietysti hyviä niin kuin maaston tutkimiseen niin kauan kuin vastaan ei tule vettä, jolloin ne on ihan toivottomia. Mä en muista... Niin tossa on, joo, tossa on meidän kuorru ja se hemmetin pase on sitten tossa vähän matkan päässä. Tää on kyllä ihan mielenkiintoinen. Ei kattoo nyt sitä myrkkyvettä taas. Ei, se on ihan normaalia. Ihan mielenkiintoinen tää uusittu apiet energistiksi, että nää on vähän erilaisia reseptejä. Ei oo ihan niin suoraviivasta tää rakentaminen kuin ennen. Ja tässä on niin kuin enemmän vaatimusta noille meteorien löytämiselle. Et ennen riitti, kun pistit jonkun kuorron pystyy ihan minne vaan, niin sitten sulla oli kaikki materiaalit, mitä tarvitaan. Appliet energistyksiä kasassa hyvin nopeasti. Mutta nykyään näköjään pitää ihan metsästää noita meteoriitteja. Mitä mä olen onneksi tehnyt, että mulla näkyy waypointteja joka puolella, mä oon merkkaillut niitä. Ja meillähän on muuten ne... Mehän varmaan tarvitaan siinä inscription-juttuun niitä meteorin sisältä löytyneitä juttuja, mitä mä olen myöskin ottanut talteen. Saa nähdä. Josko me nyt päästäis. Itse asiassa mulla olisi pitänyt, tajusin just, että olisi pitänyt ottaa tähän hemmetin panssari pois, koska taitaa hidastaa sinua, jos ei siinä ole höyryä. Me oltais varmaan päästy puolet nopeammin matkalla. Siinä on taas yksi. Latest death, kun mä oon pudonnut alas tuolta ylhäältä silloin, kun on bensa loppunut kesken, kun on lentänyt siinä jossain lähellä. Se on tämän pääsen isoin vaarana. Loppuu höyry kesken ja putoat, kun oot lentää sitä ympärillä. Noin. Nyt meillä on toivottavasti kaikki, ne ei tarvi enää toista kertaa lähteä minne. Ja... Hei, onks täällä? No on siellä vähän höyryä. Otetaan nyt ainakin sen verran, että me pystytään liikkumaan järkevällä nopeudella. Noin. Valmis ja sitten vaan. Ei me varmaan tätä ME-verkosto ihan valmiiksi tänään saada. Me ollaan tuhlattu sen verran aikaa jo, mutta vaan tää sen tää vähän erilainen prosessi, niin se on niin kauheeta. Eli me tarvittiin onko meillä puuta? On. Me tarvitaan koplia vähän se. No ei kai sitä kautta löydy. Noin. Eli me väsätään pistoni ja siihen noin. Ja sitten ne kaksi tykkypistonia. No. Ai niin, perään, onks noin? Ne on mennyt jo näköjään. Tota mä vihaan eniten näissä. Ei kun itse asiassa mä oon ottanut ne ylös vaan. No ei kyllä edistynyt yhtään. Tota mä vihaan näissä, niin kuin sama kuin siinä pneumatikraftissa on, että ne esineet pudotetaan maailmaa siellä painekammiossa tai siinä happojutussa ja muissa, niin se on just toi, että jos sun ohat ne hetkeksi sinne, niin ne despawnaa. No, eiks näistä voinut tehdä? Stikkypistoneita, mitä hemmettiä. Ah, se pitää olla noin päin, just mä luulin, että se on sun muodoton resepti. Noin, eli eiks ne ollut näin? Ja rautaa, ja sit me tarvitaan yksi kristalli lisää. Mitäs ne, ah niin se oli tätä ja, joo. Eli yksi tollaan, niin me saadaan se. Noin, katsotaas, onks nää edennyt minnekään. 0% vieläkin simmättää varmaan joku, en tiedä. No väsätään nyt tää inscription juttu ja varmaan kokeillaan tätä vähän se ja sitten... Ups. Mihin mä näistän kasasin, mä aina unohan, että tossa, noin. Eli nyt meillä on tämä. Tarviikohan tää virtoa varmaan. Ehkä, kuka tietää. Eli ME-controlleri. Toi on ihan jännän näköinen nykyään, eli... Mitäs me tarvittiin? Me tarvitaan printed silikon ja printed engineering sirkuitti ja yksi redstone. No redstone meillä ainakin jo kahdesta muusta, en tiedä. Eli mikä toi on? Slime channel. No kynttilät näyttää hienolta. Extreme chili. Printed silikoni, inscriberista, silikonpressi ja silikonia. Mitä silikonpressi saadaan? Silikonpressillä ja rautablokilla saadaan. Ah niin, niitä voi kopioida. Ilmeisesti se silikonpressi ei sitten kuulu. Onko se silikonpressi nyt niitä, mitä löytyy sieltä
On, noin, eli meillä on sellainen. Toltaan, että no, on meillä vielä backupina toinen, jos se nyt kuluu tässä. Eli me tarvittiin silikonia, onko se vielä sertuskvartsit astia sulatettuna vai miten se nykyään tehdään? Ah, me tarvitaan itse engineering pressi ja timanttikin. Onks mulla edes engineering pressi? On yksi. Toivotaan nyt, että se ei kulu. Joo, me saatiin pari timanttia vissiin tänne. Yksi. No, se riittää just. Eli timantti tohon ja engineering pressi tohon ja tekeekö se jotain, se varmaan haluaa virtaa tai jotain. Noin. Niin no ei se yöllä mitään virtaa saa. Noin. Katsotaan tekeekö se jotain. Ah, se timantti näkyy sieltä sisällä. Pitääks pohjalla olla jotain? Mä en edes kattonut. Ei. Inscriber, engineering pressi ja timantti. Mikä mä... Ah! Tekeehän se jotain. Eli kyllä se näyttää vasta virtaa sit sua. Niin, tää on ilmeisesti oli minä niinku joku puristin. Ja nyt katsotaan miten sitä silikonia saa sillä aikaa kun toi pyörii. Ah! Pitääks meidän käyttää... Aika jännä, että me ei voida... me voidaan tuottaa sitä savesta tai jossain säkmillissä, mutta... Meillä on tota... Galacticraftin silikonia vissiin jossain täällä. Käytetään nyt sitä. Ihan jännä, että se niinku integroituu tolleen, että... Eri modien aineita voi käyttää yhdessä, se on ihan mukavaa. En monesti sitten... Eikö tää pitänyt just paistaa? Mut se ei ilmeisesti halua tähän uuniin mennä. No, ei sitten. Tää uuni kai sit toimii. Toi on vähän tyhmää, tossa nyt näkee taas niitä, että ne monit ei ihan yhteen toimi. Onks täältä tapahtunut mitään? Joo, me saatiin se. Ja noin nähtävästi ei kulu noin prässit, se on ihan hyvä. Noin. Silikoni sinne ja onks näille tapahtunut vieläkään mitään? Onks ne... Ei, onhan ne siellä. 1%, aha, tää on sitten astetta pidempi prosessi. Eli meidän pitää tehdä se lätäkkö ja tunkee siihen niitä akkeleraattoreita näköjään päälle. Eli mitäs tää nyt meni? Oliko se ihan vaan näin? Joo. Ja sitten me laitettiin tää tohon ja... Oliko se redstone keskellä? Joo. Katsotaan nopeasti, että tarviiks toi virta. Tarvi. No, hyvä tieto. Siinä ei niin kuin näy mitään virtamittaria tai mitään, niin mä vähän mietin, että olisiko se sitten kuitenkin automaattinen, että me ei vaan huomattu, mutta kyllä se näkyy sitä virtaa silloin. Noin. Eli sitten meiltä puuttuu enää just ne kristallijutut, joihin meidän näköjään pitää tähän joku kasvatussammio. No ei, ehkä me tehdään, se on se Vitalia 8 tai 9 growth acceleraattoria vesiblokin ympärillä. Pitää katsoa vähän wikistä, että miten ne toimii, että miten niitä voi laittaa, mutta... Noin, eli me saatiin toi. Eli meiltä puuttuu nyt enää sitten ne 4 kristallijuttua, jotka tulee tuolta sitten joskus tunnin päästä. Eli eiköhän me... Lopetetaan tää jakso siihen ja sitten seuraavassa tehdä tää loppu ja sitten ihmetellään niitä drivea ja mikä se nyt onkaan. Eikö me tarvita sitten vielä se access termina? Tää tarvii 2 noita prosessoreita. Ja glass cable. No tää on ihan helppo tehdäkään. Mitä? Mitä tää prosessi nyt tekee? Antaa meille tasan saman kaapelin takaisin. Ja kuluttaa vesipuketin, hienoa. Eli me tarvitaan quartz fiberia, joka on sertus tai nether quartz dustia ja lasia. Joo, ihan helposti tehtävissä. Eli toi ei tule olemaan ongelma ainakaan. Tää on kyllä tuskasan hidasta. No joo, eli pausetetaan tähän, katsotaan sitten, kunhan noi on tullut, niin väsätään toi. Ja mä mahdollisesti, jos ne muut reseptit vaatii, niin mä väsään sen growth chamberin tai jotain. Sitten saadaan ensi jaksossa toivottavasti tämä meidän järjestelmä valmiiksi.
tää oli kyllä ihan positiivinen yllätys, että ne on näin radikaalisti tätä prosessia muuttanut. Se ei ole mennyt yhtään minne. Eli se menee ilmeisesti prosentin hyppäyksenä.